Moi kaikille, tervetuloa uuden videon pariin. Kiitos ihan sikana 300 tilaajasta. Siis mä oon niin ylpeä teistä. Ja tää on siis 300 tilaajan spesiaali, eli nyt te näette miten mä teen mun iltatallin, koska meillä on hevosia. Niin juu. Nyt mä meen hakemaan Roopea tarhasta. Roope on siis mun poni, jos ette vielä tiedä. Juu, mä en pystynyt kuvata, kun mä toin Roopea sisälle, koska siinä ei näkynyt mitään, koska siellä oli niin pimeä. Ja tuolla karsinassa on Maija. Se ei ole meidän oma, mutta se on niinku hoitoheppa. Ja tässä on Nanna. Se on myös hoitoheppana. Seuraavaksi mä menen harjaamaan Roopea. Nyt mä otan harjat tästä. Nyt mä menen harjaamaan Roopea. Eka mä harjaan tällä kovalla harjalla. Nyt mä laitan heiniä valmiiksi huomiseksi. Kiitti vielä kerran 300 tilaajasta ja kiitos myös kun katsoitte tämän videon. Nähdään seuraavassa videossa. Heippa!